Ja tässä taas tuloksia. Radalle A, Marika Mäkelä ja Kolete. Heille pisteitä 274, prosenttitulos 62,273. Ja tällä tuloksella tässä vaiheessa luokassa kolmanneksi. Ja sitten tulos radalle B. Siellä Mirka Virhonen ja Fuchs DS. Pisteitä 292,5, prosenttitulos 58,50. Ja kiitokset Lotta Rasiniemi ja VK Manta. Ja heidän seuranssahan siis ratsastusseura Majoran. Nyt lähtövuorossa radalla A on Pia Savikko ja Vitch edustavat Jokelan ratsastajia. Valmistautuu Kaisa Pulkkinen ja Because I Am. Sitten Vanhanen, Halttunen, Kutsu. Menikö se jo? Ja tässä tulos radalle A, Sani Savikko ja Comet of the Hailey. Heille pisteitä 224,5, prosenttitulos 51,023.
Ja kiitokset Heli Rask ja Bey. Seuraavana lähtövuorossa radalla B on Janina Rist.